Kasvisruokavalion noudattaminen ei tarkoita, että syödään vain salaatteja ja tofua. Monipuoliset kasvikset tuovat vaihtelua kaikkiin ruokiin. Kasvisruokavalion monipuolisuus tulee esiin esimerkiksi bataatti-munakoiso masala-reseptissämme. Bataatit, kesäkurpitsat, munakoisot ja sipulit hautuvatkin jo pannulla. Joukkoon lisätään seuraavaksi puolikas kuutioitu paprika ja 2 ruokalusikallista keskivahvaa karritahnaa. Jos kaapissasi ei juuri tällä hetkellä ole karritahnaa, voit käyttää myös karrijauhetta. Nyt joukkoon lisätään vielä 400 grammaa tomaattimurskaa, 6 ruokalusikallista soijakastiketta ja 3 desilitraa kasvislientä. Aseta kansi paistinpannun päälle ja anna ruoan kiehua hiljalleen 30 minuutin ajan, kunnes kasvikset ovat kypsiä. Sekoita maissitärkkelys ja 150 grammaa jogurttia keskenään ja kaada seos pannulle samalla sekoittaen. Anna kiehua miedolla lämmöllä koko ajan sekoittaen, kunnes seos on paksuhkoa. Anna ruoan vetäytyä vielä 2–3 minuuttia ja masala on valmista. Vinkki. Resepti sopii vegaaneille, kun korvaat jogurtin soijajogurtilla. Ripottele päälle korianteria ja tarjoile keitetyn riisin tai intialaisen leivän ja chutnin kanssa. Jos näet herkulliselta kuulostavan reseptin, mutta resepti sisältää lihaa, ei se ole mikään ongelma. Voit korvata lihan yksinkertaisesti soijasuikaleilla, kasvispihvillä tai pähkinöillä. Maustaminen on tärkeää. Kasvisruokaa valmistettaessa ruoasta puuttuu liha, joka korostaa ruoan makua. Voit käyttää lihan sijaan valkosipulia, sipulia ja erilaisia yrttejä. Varsinkin tofua käytettäessä on syytä maustaa kunnolla, sillä tofussa itsessään ei ole juuri minkäänlaista makua. Helpoin ja nopein tapa valmistaa tofua on paistaa se kuumalla pannulla ja kaataa joukkoon lopuksi soijakastiketta. Pihvit on helppo valmistaa. Keitä kupillinen tattari ja kupillisessa vettä, johon on lisätty loraus soijakastiketta ja kiehauta. Kikkomanin soijakastike on tähän erinomainen valinta, sillä se antaa ruokaan luonnollista mausteisuutta ja täyteisyyttä, sitä kuuluisaa umamia. Lisää joukkoon 5 ruokalusikallista jauhoja sekä sipulit, valkosipuli ja 2 ruokalusikallista soijakastiketta ja sekoita taikinaksi. Kostuta kädet ja muotoile taikinasta pihvejä. Paista pihvejä molemmin puolin noin 5–8 minuuttia. Valmista on! Näiden piivien kanssa sopii hyvin salaatti. Myös Kikkoman salaatin kastikkeen kanssa.